parempaa kuin suihin siivouskomerossa. Aina keneltä se sit on tottanut? Mikä sun nimi on? Kirja. Kato, luetkin tullut hakemaan nimmareita. Pannaanko rouva hurmeelle vai hyppisen? Joo, tohon. Mikä helvetin juttu tän takaa, hä? Tää on ihan pipost revittu. Mä oon partiopoika uskovainen vaikka kuinka pitkään. Mut 2 vuotta sitten et ollut. Ullakko Kampissa, muistatko? Sun kaveris Hekami silloin siitä saatiin, kun ei hoksattu tutkia kaikkia sormenjälkiä. Jumala, mitä tän oikein tää sählät, hä? Miten se olikaan? Kätketyllä kullalla oli hintaa vai?